tosin niin munkin patsari muistuttaa. Laitaan nyt taas Slayerille samalla läpi. Sama kenttä Slayeri. Okei, pidetään vaan niitä power-aseita hallussa. Pysytään tiimeen tätä niinku lähekkäin, niin joo. Pitäis kyllä pystytään voittamaan. Ai! Joku team shootia vitusti. Varussaan taas sniperille. Mä sain se. Joo. Overshield inbound. Kiitos. Mun yläpuolella yksi. Hyvä. Näksellä on sniperilla nyt. Overshield available. Kiertää sen taakse pen maa henksin perässä. Oi oi. Oi. Se tapellaan snipusta. Snipusta lähetään. Se oli aika monen. Sählinki siinä. Meidän neljättä jäsentä tukemaan. Se on nousi melkein. Kaks mun näksellä nyt. Oho. Tunnelissa. Jes hyvä. Mä tuuraan mihin viereen. Mä tuun kans vähän lähemmäs. Mitä täällä alhaalla oli? Täällä oli joku ase täällä alhaalla. Jotain joo. Onks ne aalta vai mistä ne ampuu? Kertokaa vaan. Tänähän lentää miehiä. Tuolla. Mä en tiedä mikä ton paikan nimi on. Kaksi. Nyt mä otan sieltä. Oh, 10 sekunnin päästä. Joo. Mä en ole hakemista. Yii! Näksellä. Fuck. En nähnyt tätä tyyppiä ollenkaan. Se on nyt C-llä. Toi yks. Jos overshield on meijä. Kyllä. Oi oi oi, nyt granaa, joku sai hyvät granaat. Power. Ollaan pikkasen. Se ketään? Ei näy. Tulee overshield niitä kaks. Miksi mä koko ajan hyppään tonne veteen? Älä hyppää sinne, siellä tulee taas. Miksi mä hyppään koko ajan tonne veteen? Tosiaan sais nipu. Tuonne mun aksella kanssa. No scope. No. Onko se semmonen tota... Niinku toi... Se... Announceri sanoo, että no scope. Ui, olkaa over sinne. Siihen jäis niinku... Rökkäno. Vittu tulee naatteja vitusti. Joo, mä vaan tästä kulmasta on kyllä vaikee tulla täältä niinku... Oli tää B vai... Tän takaa. Hankala paikka ollut. Joo, mä kulutin sniperin. Eiku, on ne yksi luoti vielä. Yksi luoti. Tappaa yhden vastustajan sinne. Ihan mahdollista. Se meni A:lle se tyyppi. Overshield on meidän. Jes hyvä. Tulee tuommoisen snaattis päin mennä varmaan tästä. Pidän kato. Okei, overshield on yksi. Mä pidän overshieldin paikkaa. Overshieldiltä tulee kaksi. Mä voin snipeä tyyppi. Hyvä. Siellä takana vielä yksi.
way to victory. Kaks tällä. Nice. Tumaa mekin kuolin tossa. Vielä yksi. On silti tapettu. Toinen menee sniperille. Tuo heikko. Tuo saamille. Hyvä. Ei mä tapoin. Mä sain energisordi. Nice. Ei tää energisordi. Mikä vittu tää on? Mulla on yks suuri. Ja heikko meidän neljännen tyypin vieressä. Joo. Pääsi selkään jo. Otettu. Overcity 20 sekunnin päästä. Sniperi 20 sekunnin päästä. Sniperille tulossa. Joo, tuli takaa. Mä menen hakee Oversia. Joo, ne menee sniperin. Hurt. Ei tuu kukaan. Joo. Mä tapoin tuolla maa. Vittu. Ei hei joku pari pistettä jäljelle tuolle tyypille, mikä tappui muuta. Joo. Onks meillä over sieltä? Mä otin sen äsken joo. No mitä tää alkaa? Ottaaks tänne synny kansi joku? Ei näkyy. Sniperille. Tornilla kaksi. Yksi ylhäällä tornissa ja toinen alhaalla. Ja tunnelissa. Näksellä yksi. Snipu-tornissa. Snipu-tornissa toinen kerros. Ja sen alla toinen. Okei. Okay. Okay. Oi, se sniper. Mä pelin sit tämän granaattia. Silloin ottaa snipu. Tuo heikko siellä tornissa. Missä se torni on? No se niinku C. Nearing victory. Mähän se tapettu, jos. mä en tiedä missä on se. Oversia eli vajaa puoli minuuttia. Yes. B:llä. Menee A:lle. Hyvä. Overshield inbound. Pakenen tuota. Mennään vaan Overshieldille. Joo, mä hoitelin yhden tyypin tosta. Mulla on Overshield. Taipella. Tuo C:lle. Tulee täältä yksi. Hyvä. Tippuuko se yksi? Mä en tiedä mihin se yksi meni. Ja toi Mangler jo. Sniperi vajaa toi... puoli minuuttia. Yes. Tunnelista tuli mulla aina. Papon päästä voitosta. Yksi tappani mä oon. Se oli siinä. No joo joo joo. Nice. Viimeinkin. No niin, hyvä hyvää homma. Työtä, pojat. Hyvää työtä, Pirjo. Tääkin on nyt uutta, kun tässä on, tai ei se uutta, mutta sillä on vähän erilaista, kun tässä on toi, mikä se on? No, Mantle. Sitähän ei halossa ollut ennen Halo vitosta. Ainakaan käsittääkseni. No, mitäs tää nyt sitten suhteutuu näihin muihin Halo-peleihin?
Mä sanoisin tota niin, että tää on, tässä on ainakin, siis mä tykkään sitä, että tässä ei ole niinku mitään armor abilityjä, mitä niinku tossa Reachissä oli, ja sitten loadoutteja, mitä nelosessa oli. Ja mä jotenkin, kun mä tykkään tästä, niinku sellainen reilu. Reilu, sit on nopea temponen. Tää niinku tulee mieleen semmonen niinku, no vaikka tässä on sprintti, mutta vähän niinku ehkä sellainen Halo 3 tai Halo 2, niinku sellainen, että se on vaan se, että siellä kentällä on ne kaikki, mitä sä saat. Sulla on, kaikilla on samat aseet alussa ja näin poispäin. Niin se on, ne on nyt palannut siihen perushaloon, mitä se silloin oli joskus. Niin. Mistä mä tykkään tosi paljon. Niin, että tää on sillai hyvä. Just siinä mielessä. Joo, mä tykkään kyllä, että kunhan vaan nyt saatte noita bukeja fiksattua sillä, että mä pääsen pelaamaan tätä peliä yksinään. Ja sit, tota noin, niin, sit se, että ne vois vähän tota, no varmaan tähän varmaan tulee lisää pelityyppejä myös sitten ja niinku ehkä se voisi olla hyvä, että voisi äänestää jotain mappia. Onko tässä jonkinlainen niinku aim assisti Xboxin pelaajille vai? Siis joo, jos voittehan tekin pistää ohjaimella pelaa, niin te saatte totta kai aim assistin sen. Okei, okay, okay, eli siinä on vähän tasapainotettu. Joo, eihän tässä tulisi mitään, jos mä pittäisin peukalulla vaan tässä. Mikä, milläs koneella sä pelaat? Henksi, onko se se tonni 70? Joo. Sillä taitaa olla ihan täydet detailit. No mä en opie, mä taitaa olla hailla, mä en, periaatteessa voisin kokeilla ultraa, et miten se. No mulla on ultralla tosiaan. Sujuu. Mutta kor, niinku hailla toimii kyllä. Hyvin. Millä frameillä te pelaatte? ei mitään hajua. Ei tiedä. Mitään hajua. Ei näy tossa. Voisitko sä säätää sitä, vai onko kaikille joku sama? Ei, ei sitä tarvi lukita. Kyllä sen varmaan asetuksesta voi lukita, jos haluaa. Niin voi. Pystyy lukittamaan. Joo, tässä pystyy kans, jos haluaa. Vaan se sillä lailla. Onks tää sinne slay? Eiku tää on oddball? Oho! Mä sain noin pitkältä granaatia. Tietysti on se ase, mikä saattaa ottaa sit. M41 S. Mun äksillä kaks. Toisin noin nousi jokin. Kiptotu alas. Just mun äksillä. Mulla on sinko. Hyvä. Nice. Nice. Siinä on sitä aika vähän ammuksia vaan. No se loppu jo. Loppu jo. Kaks kertaa ammui ja se oli siinä. Joo, siinä on kaks ammusta vaan. Joo. Hyvä nyt tietää. Jep. Ei, mekin triple. Vittu. Tää on paljon. Joo. Mitä tota palloa? Tää on hankala, kun ei tunne tätä mappia. Joo. Tänne. Fuckboard, menetettiin. Nää on kyllä kovia nää. Nää on ihan hyviä tyyppejä. Ne tulee kyllä jo hyvin tiimillä täällä. Mut meillä on enemmän pisteitä. Joo, mulla pidetty sitä palloa, mä sitten niin on snipu. Onks se snipukin? Joo, siinä oddballi on tuolla nurkassa ja ne kannattaa granaattia vaan pistää. Ja siellä on silloin joku snipu tämmönen näin. Henksi, sun naapurissa on vihollinen. Noni, pelastit flippeni tai joku pelasti. Plasma. Mikä toi joku pistolen Ai. Enemy has the ball. Okei, okay, ne meni jo. Gotta neutralize that enemy M41. Taking damage. Cover me. Enemy has the ball. Eyes up. Just come on. Enemy halfway to victory. Fuck. Kaksi jää outpailu, on paska. Tiputetaan alas se outpailu. Enri vieressä.
Täällä vastaan. Putin, niillä on kaksi, ne kuljettaa pallo. Ne wulfillaan meidän tommonen laaseri. Me tarvitaan noita power-aseita. The ball. Apo. Ai. Apo. M41 Spanger inbound. Okei, okay, meillä on tasoisin. Hyvä. Mun takana vieressä on toi kulman takana. Oho. Se antaa kyllä selkeä. No, nyt on hirveä granaattis päättämässä. Enemy has the ball. Ball dropped. Hostile player down. Enemy has the ball. Enemy team nearing victory. Move ahead of the flank. Hostile carrier down. Let me borrow your weapon, Tapir. Targets are over there. Pallo jenksin jaloissa. Pallo pallo. Ei vittu, mä otin pahaa osunut. Ball dropped. Gave the lead. Fuck. Kolme mun äkselle. On siellä pallolla kaikki. Hyvä. Me ollaan yhdellä johon. Etä pomaan, etä pomaan. Tiukka maan. Varo rami takana. Enemy has the ball. Ball dropped. We have the ball. Tuu varami tänne. Mä oon kuollut. Huijaa kuitenkaan. Hyvä. Ui. Oi. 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 Mä olin ihan varma, että hävitään, kun on niin kovia noin. Aika hyvin. Aiku tiukka. Incoming. Oi. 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 Oli aika niin tasainen. Niin tasainen. The finishing blow. Mikko meni kuollut siellä kaukana? Ja tuonne keskellä on kyllä paha rynnätä. Eli saa sen ase sieltä. Sain singo. Hyvä. Nice. Mä menen palluun. Okei, mä menen suojaa typpeniä. We have the ball. Seuraa ramia. Ball dropped. We have the ball. Ball dropped. We have the ball. Nice. Me tähän kulmaan. Nyt liikutaan hienosti tiimin. Joo. Tulee. Tulee. Laasertyyppi. Hyppen, varo, takana tulee. Ai, ai, ai. Spike grenades acquired. We have the ball. Enemies on me. Hyvää peliä. Ihan törkeä hyvää peliä pois. Kuulossa välissä ollaan jo. Ylhä tulee. Okei, siinä. M41 Spanker inbound. Suojaa oikealta. Reunalta tulee. On sillä sinko. Eikö mä yritin ottaa sitä, mutta se spawnas silleen niinku just kun se spawnas, niin mä kuolin. Jop. Okay. Se on nyt spawnannut. Miten tää, miten niitä pääset tänne? Kymmenen sekkaa. Ja tulee nyt viimeinen yritys. 5 sekkaa.
Ei ne sai sen! Ei! Mä ajattelin pitää loppuun asti vaan se, että... Jep. Yes. Oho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 h
siis tuntuu, että ne ei edes yrittänyt. Kai ne luovutti. Me oltiin niin kovia. Joo, niin, me saatiin katsoa raketit siinä alussa ja sitten tota, mä otin sen pallon. Niin se mä oon ihan sydänpysähdyksessä täällä. Tää oli, tää oli aika rankkaa. Joo. Oho. Törkeet, no. Selkäsauri. Turheilua. No oli hauska kyllä. Mutta joo, hei tota, mä voisin ruveta lopettelemaan sun 20:09, mutta viimeiset kommentit, että niin kuin, mitä mieltä ootte? No, kyllähän tää niinku hyvä suluissa beta on. Oi, niin mä en oo siis huomannut niinku bugeja tässä näin. Mä en tiedä, Henkse, ootko sä huomannut? Enpä oikeastaan, että mitä nyt noin Nikolan tota pelissä noi, ettei pysty yksin pelaa boksilla, mutta ihan muuten on toiminut ihan hyvin, että ei silleen. Muuten on kyllä ihan ehtaa haloa tämä peli. Kyllä ei ole sekoitettu millään ylimääräisillä. Jep, ei oo kyllä mitään. Näköjään tässä on mikromaksuja sitten, että niin kun voi boostata itseään ja sitten ilmeisesti yksin pelikampanjakin on tulossa. Joo. Ja olisi joulukuussa vissiin tulee okay. Se kampanja. Mut se on kai sitten maksullinen. Niin. Mikä on? No joo. Joo, tää ihan jeesalla, että pystyy Game Passin kautta tai ilman. Ihan, ja että ne haluatte CTF-ää. Joo. Tuut sä vielä rannoita vai? Joo. Jees. Tuo näyttää tosi pätevältä tyypiltä toi neljäs. Tästä viimeisestä mä en oo ihan varma. Tämä on no, ruskee panssari. Tällainen paskan värinen valmiiksi. Niin on. Mitä ennakko-oletuksia on? Muuta kuin että... Lava. Mun. Joo, mennään tota noin. Tule päässillään tänne. No on toi tuossa puolta. Tuolla tää isolla. Vitu hökketä, mikä tuo oikealla on. Hyvä. Melkein noscopes. Yks on te flagilla. Yks on te flagilla, varo. Snipu. Flagilta tähtää tänne. Ne otti meidän lipu. Okei. Okay. Mä palautan. Dynamo hyvä. Grenades obtained. Our team took the enemy flag. Yes. Flag returned. Frag out. Taking fire. Frag out. Mä höökin niitten lipulla. Sama. Siellä on kolmesta. Ai, kuolin. Sain lipun. Kun nyt se ei palaudu ihan heti, se rupes palautumaan. Niin. Ei mä kuoli. Enemy flag return. Ah. No niin aika passiivisesti pelastan alun. Joo. Yks on tota meidän basicin vasemmalla. Yks on meidän flagin vieressä. Mä oon vähän täällä meidän flagilla niinku sellain. Joo, täällä tuli kimppuun useampi. Jep. Yks tähtää tota sieltä. Sieltä mistä Henry snaippas viimeksi. Joo. Meillä lipulla on yksi. Vasemmalta tulee. Kuollu. Toinen tulee lipulla. Mitä toi tähtää tuolta kaukaa? Tuli ottaa lipun. The enemy carrier has revealed themselves. Overshield available. Okei, se liftas. We have eyes on the enemy flag carrier. No nousee sen lipun kantaja. Ihan kuollut. The enemy carrier has revealed themselves. Mä vien niitten lipu. Let's run for our lives back to base. You're exposed, Spartan. Mä saan meidän lipu. Okei, okay, pudot. Mä tiputin kanssa. Hyvä. Tunnelissa oli yksi tyyppi. Enemy flag returned. Ereturnas. Joo.
Hyvä. Hyvä, Henri. Oi, tulee tornado. Ai. Power weapons on route. Oli aika lähellä tätä toi. Tulee kaksi lipulle. Tulee kaksi. Power weapons on the field. Hyvä. Toi meidän kaveri otti sen. Ei se lippu lensi tänne. Mä menen tota hakeen sitä. Joo. Okei, meidän base tulee oikealta kaksi. Joo, se on kaksi. Toinen on tosi heikko. Ne turvassa. Mun ja XL on sitten sniper. Joo, sillä on sniperi nyt sillä vihollisella. Ne ottaa meidän lipun nyt. Nousi silti täällä. Loppuluodit! Myöksellä nousi eli... Nyt sä saisit silti takaisin. Fuck. No mä vien niitten lipun sitten. Okei. Okay. Koitan vähän tehdä defenssiä. Ai vitsi, mua snipata. Mistä nää jatkuvat? Tunnelin. Okei, ne saimme... Ei kun niin, ne Ramilla on meidän. Mä kuolin, ne tipahti. Tässä on kaksi tyyppiä. Okay. Yksi odottaa yksi meidän tyyppi. Lipun kanssa, että vihollisia siellä pistelee. Mä suen meidän. Heti kun ne saa returnattua, niin ne saa lipun. Joo. Ei saa returnattua. Ei saa. Missä se on se vihollisen lippu? Meillä. Se on meidän lippuisissa. Okei, koetaan saada vaan se niitten. No scope. Hyvä. Nosta vaan. Mä annan Ramin vieressä. Heikko toi lipun kantaja, heikko lipun kantaja. Hyvä, kuoli vissiin. Joo. Ei, vieläkin on lipun kantaja. Paraka. Ja minä ammutaan vähän sivusta. No, tulee vähän joka puolesta. Kaks luote osun siihen lipun kantaja. Se sai sen lipun vittu. Ah, joo, nyt lipulla kaks. Oikealle puolelle ensin yks. Täytään tätä sniperia ja mitä overtetään, että sehän on näin organisoitu käyttäys. What? Yks on nouselti? Lipulla kaksi, niitten lipulla. Tai meidän lipulla kaksi. Kaksi, joo. Molemmat heikkoja. Double kill. Vasemmalla niputtaa taas. Vasemmalla niputtaa edelleen. Joo, mä voisin ehkä tyyliin haastaa sitä. Niitä on kaksi. Vittu. Ja nyt on kaksi siellä, varoharami. Niitä on kaksi. Ei mä ainakään varoharami. Se on kolme. Rami kolme. Mulla on lippu. Otka lippu vaan. Mä tulen eskorttaan sun. Mä tulen miehen lippuun. Nousi silti! Vittu! Nousi silti meidän lipulla. Joo, se otti meidän lipun. Ja se menee toiselta puolta. Se ei hyppy boostin kautta. Ai. Pudotin loppu tos lippu, se on. Nyt se returnaa. Se on meidän base. Kyllä taas. Tässä on 5 capturea tässä. Yksi kuoli. Okei, mennään lippu puolet. Mulla on niitten lippu. Penno Henksi hoitaa. Palautan. Siihen tippuu niitten. Sain palautettua just. Ei, mä kuolen. Vitsi, huuhu. Ois ollu niin täydellinen, jos olisi saanut tolta.
Okei, ne palauttaa. Enemy flag returned. Mitä? Ne on taas siellä vasemmalla reunalla tosiaan kiven päällä, missä ne tuppaa olemaan aina. Ne on kyllä tarkkoja osumaan. Ne on joskus ampunut pari laukasta. Mä lipulla. Joo, mä olin ainoa puolustamassa. Eiksi kuoli kans. Joo. Okei, ne menee meidän lipulle. Vittu kun mulla loppuu luodit, tästä loppuu niin vitun nopeasti luodit tästä aseesta. Joo, niinhän se on. Se on nousi lisää vasemmalla. Uijui snaippaa sulla. Baba sai sitten. Lähden niitten lipulla. Sä tapettu Henri? Sain yhden. Jopsi, tämä eliminoitiin niitten lipulla. Noitin meidän lipu. Mä otan niiden lipu. Se. Se oli komea. Ampuu sen läpi, nice. Okay. Nice. Joo, niitä lipulla on sitten sniperi tai siellä, niitä, missä ne kantaa sitä meidän lippuun. Joo, ne... Joo, ne saa kolman. Ne saa kolman neille just. Power weapons on the field. Sniper, keep your... Enemy captured your flag. Kyllä mä otan tätä facepalmaa. Puolustan lippua nyt tänne yrittävät. Kyllä mä menen lipulle. Kyllä mä jää puolustan. No tässä on oikeata. Joo, tulivat lipulle. Hyvä. Sain puolustettu. Jees. Sain sniperi. Vasemmalla puolella on ne. Ai, joo, niillä on joku sniperi tai joku, ne saa aika hyvin. Joo. Ne tulee niinku kivien takana. Joo. Kämppiin ja... Suojaa flippeni ja ota vaan lippu. Mä ajattelin, että voisi ottaa se lippu vaikea. Voisi näyttää sniperi siihen. Hyvää! Hei, kummalta puolta me lähdetään viemään sitä lippua? Samaa vasemmalta, kun täällä on tää bubba jo. Mä menen suoraan. Mä jään puolustaa. Tuu vaan tänne vasemmalle. Mun lippu. Tuu hei, nousi, jolta tapin se. Yks tulee vielä ramittaro. Silloin snipu. Silloin snipu. Ai jäi. Kaks tyyppiä yrittää mennä lipulle oikealle. Snipu-tyyppiä. Joo, täällä on pahat tilanteet. Nyt on aika... Tarvii puolustaa. Nousin tii, näkyy, että on snipu. Ai. Okei, ne pääsee meidän base. Okei, meillä on lippu sitten. Varo. Siinä on se niitten tyyppi. Taking fire. Enemy flag returned. Okei, ne sai. 30 seconds remaining. Overshieldi 26 sekuntia. Aksa nousi sieltä. Sniperi nousi sieltä. Osnapa se Henry ilmastolla. Tää on vähän pelannut aikaisemmin. Joo. On ne joskus pelannut. Kik siellä on niinku... On ne botteja vastaan varmaan joskus pelannut. Joo. Henksi lentää. Ja niillä on taas vasemmalla se snipu. Alhaalta tulee yksi, snipu kaksi. Ja niillä on joku systeemi selkeästi. Joo, ja tässä tuli selkää. Tukkapölly. Joo, nyt tuli eka. Oh shit.